Mikäs prokkis nyt on? Mitä meidän tulee perustaa? Mä veikkaan, että se voi oikeasti vaikka Saanko se tallusta takaisin? koska katso tota viltsua, kun se niinku, nyt se menee tonne. Boy. Viltsu pitsi. Varmaan Patu menee tuolla. Joo. Varakaa. Patu katsoo, että nyt ne on vihdoin tuomassa tänne. Joo. Nyt mun kammat. Lähtee kohta. Mä luulen kyllä, että toi sun hevosus tulee olemaan aika löysä. Mihinkään tässä hommassa. Uno ja toi Paavo, ne vaan todella syö. Viltsu läks naisiin nyt. Joo, viltsu on nyt ihan. Patu ei sit kumminkaan lähde. Ehkä se viime kesä Patu oli selvästi tarpeeksi. katsostaa tilanteen ensin ja sit se vasta miettii, että jos Niin sit se niinku ihan jokaisen. että jos liikuttelee jalkoja niinku turhan takia, niin Meneekö siellä Maverick nyt noitten perässä? Joo. Mut viltsu on tietenkin varjona perässä. se olisi toki kiva saada sit, jos se on oikein kiinnostaa.